Kevel vuonna 1993 oli Suomessa poikkeuksellinen hetki. Maa oli painunut syvimmälle lamansa pohjaan. Pankit horjuivat, perheet menettivät kotinsa ja koko kansakunnan usko tulevaisuuteen oli koetuksella. Juuri tässä ahdingossa järjestettiin presidentinvaalit, jotka ratkaisisivat sen, kenen hartioille takantunut Suomi nojautuisi. Monien mielissä oli yksi nimi yli muiden. Kalevi Sorsa. Mies, joka oli rakentanut sosiaalidemokraattisen puolueen modernin voiman ominksin. Mies, jota kansa tunsi ja jonka kasvot olivat kuuluneet suomalaiseen politiikkaan 2 vuosikymmen. Mies, joka tiesi tsmleen miten tällaisessa myrskyssä navigoidaan. Mutta jotain meni pieleen. Jotain sellaista, mitä Sorsa itse ei olisi uskonut mahdolliseksi. Ei viholliset kataneet häntä. Ei lehdistä. Ei kilpailija toisesta puolueesta. Hänet kaadettiin oman koneen sisällä. Juuri sieltä, minne hän oli itse rakentanut jokaisen hammaspyrn ja jokaisen vivun. Ja kun ratkaisevin hetki koitti, kone ei toiminutkaan hänen edukseen. Se kääntyi häntä vastaan. Tämä on tarina siitä, miten Suomen pitkäaikaisin ministeri koki elämänsä suurimman petoksen. Ja siitä, miten puoluepolitiikka voi olla armoton jopa niille, jotka ovat sen itse luoneet. Kalevi Sorsan tarina ei ala vuonna 1993. Se alkaa paljon aiemmin kystperhetaustasta, jossa pojalle ei ollut luvassa yhtään mitään valmista. Hän syntyi vuonna 1931 Keuruulla, Keski-Suomessa. Is oli vasemmistolainen työmies, itikydnällinen ja vaativa nainen, joka piti perheen kasassa niukoilla tuloilla. Sorsa kasvoi maailmassa, jossa asema ei ollut annettu vaan ansaittava. Koulu sujui hyvin. Kielet tulivat luonnostaan, ajatus eteni selkeän ja Sorsa osoitti hyvin varhain, että hänessä oli jotain sellaista, mitä poliitikot kutsuvat karismaaksi, mutta mikä on todellisuudessa vain kyky saada ihmiset uskomaan siihen, mitä sanoo. Hän opiskeli, hankki kielitaidon saksan, englannin ja ruotsin suomen lisäksi, ja ajautui lopulta sosiaalidemokraattisen nuorisoliikkeen piiriin. Siellä hänet huomattiin. Uraa ei tarvinnut odottaa kauan. Sorsa liikkui ensin puolueen kansainvälisessä työssä, toimi sihteerissä ja osoitti jo silloin poikkeuksellista kykyä rakentaa suhteita ja luottamusta. Hän ei ollut itsekeskeinen mies. Hän oli organisaattorin lahjat omaava ihminen, joka ymmärsi, että valta ei ole kiinni yhdestä karismaattisesta johtajasta vaan rakenteessa, verkostossa, siinä kuka tuntee kenellä. Tätä logiikkaa hän sovelsi vuosikymmenen. Kun Sorsa nousi puolueen johtajaksi vuonna 1970, sosiaalidemokraatit olivat synnyt puolue. Niissä näkyi vanha Vasen ja uusi Vasen, keskininen nimitys oli palpautuva. Sorsa ei tullut ideologisella tulella vaan hallinnollisella kylmyydellä. Hän tiesi, että puolue toimii vain kun rakenne on kunnossa. Ja hän alkoi rakentaa. Ministerin hän toimi 4 kertaa. Se on suomalaisessa politiikassa saavutus, jota ei moni voi toistaa. Sorsan kaudet ei ollut helppoja. Kriisi, taloudellinen turbulenssi, Neuvostoliiton varjo, pohjoismaisen hyvinvointivaltion rakentaminen ksites kylmän sodan realiteettien kanssa. Mutta Sorsa selviytyi. Hän neuvotteli, taktikoi ja lysi kompromisseja siellä, miss muut lysivät vain sein. Kansainvälisesti hänestä tuli arvostettu hahmo. Euroopan sosialistiset puolueet tunsivat hänet. Hän puhui selkeä sivistynyt englantia, ymmärsi kansainvälisen politiikan logiikan ja osasi edustaa Suomea tavalla, joka sopi pienen maan asemaan paremmin kuin ylperyhkeys. Nyryyden viisaus, muttei koskaan heikkous. Mutta kaikessa tässä menestyksessä piili siemen. Kun ihminen rakentaa rakennelman niin kauan ja niin huolellisesti, hän saattaa alkaa uskoa, että se on hänen. Sorsa oli rakentanut puolueen nykyisen muodon. Hän tunsi jokaisen tekijän henkin, tiesi kenen sana painoi miskin tilanteessa, tiesi kenen puolelle kääntyi kun asiat ottivat tulta. Hänestä oli tullut niin syvälle rakenne, ettei hän nyt sen ulkopuolelle. Eikä hän ehtinyt sit, mit muut olivat jo havainneet,
maailma muuttui, puolue muuttui ja muutos ei vuototumatta kulkenut ennen suuntaansa. Vuosi 1992 oli pitkittyneen vakauden viimeinen hetki ennen romahdusta. Suomi oli syyslamassa. 30% koroista pankkikriisi, joka leittoi rivikansalaisia maksukyvyttömiksi, maan taloudellinen tulevaisuus roikkui ohuella langalla. Presidentti Mauno Koivisto, joka oli istunut Tamminiemessä koko vuosikymmenen ajan, ilmoitti, ettei en asetu ehdolle. Hänen mandaattinsa ptyisi. Uusi presidentti valittaisiin keväällä 1993 ensimmäistä kertaa suoralla kansanvaalilla. Aiemmin presidentit oli valittu valitsijamiehillä, joten kyseessä oli uusi, isompi ja demokraattisempi prosessi. Kuka ryhtyisi ne ehdokkaaksi? Nimen piti kestä kansainvälinen katse, piti olla uskottava johtohahmo, piti edustaa niitä arvoja, joihin suomalaiset nestit poikkeustilanteessa tarttuivat. Sorsa oli looginen valinta. Hän oli kokenut, hän oli tuttu, hänellä oli historia ja hänellä oli verkosto. Ja hän halusi sit paikkaa. Ei selvästi, ei näin, mutta hänen lipiirinsä tiesi, tämä oli miehen unelma. Viimeinen askel. Kruunuuran yläpuolelle. Mutta puolueen sisällä oli jo tapahtunut asioita, joita Sorsa ei täysin ymmärtänyt. Tai ehkä ei halunnut ymmärtää. Suomen sosiaalidemokraattinen puolue 1993 taiteessa ei ollut ensi puolue, jonka Sorsa oli rakentanut. Uusi sukupolvi oli noussut. He olivat kasvaneet eri Suomessa, opiskelleet eri kouluissa ja heillä oli eri käsitys siitä, mitä moderni sosiaalidemokratia tarkoittaa. Kansainväliset tuulet puhalsivat voimakkaasti, Thatcherin Britannia, Reaganin Amerikka, ei integraatio oli vauhdissa. Puolueessa oli niitä, jotka halusivat muuttaa asentoa, liberalisoida ja modernisoida. Niille ihmisille Sorsa edusti menneisyyttä. Ei vuototumatta huonoa menneisyyttä, mutta menneisyyttä silti. Hänen tyylinsä, hänen verkostonsa, hänen tapansa johtaa, kaikki kuuluivat aikaan, joka oli jo oitamassa Suomen. He halusivat jotain uutta. Ja heillä oli vaihtoehto. Martti Ahtisaari oli tuolloin Yhdistyneiden kansakuntien palveluksessa, kokenut diplomaatti, joka oli johtanut Namibian itsenäistymisprosessia. Hän oli suomalainen, mutta hän oli myös jotain muuta. Hän edusti globaalia osaamista aikana, jolloin Suomi avautui maailmalle. EU-jäsenyys oli tulossa, kylmä sota oli loppumassa, Neuvostoliitto oli hajonnut. Kuka parhaiten johtaisi tätä uuden ajan Suomea? Puolueen sisällä alettiin hiljaa, ensin kuiskauksina, sitten selkein niin Nel, joka ei kuulunut Sorsalle mutta kaikuinen selkänsä takana, puhua Ahtisaaren nimestä. Jotkut sanoivat suoraan. Jotkut toimivat epäsuoraan. Varainkeruut, lobbaaminen, taktinen asemointi. Sorsa rakentama verkosto alkoi vuotaa. Pisara kerrallaan, mies miehel, tuki siirtyi toisaalle. Piti tietää, mitä tapahtuu, mutta kukaan ei kertonut suoraan. Se on poliittisen petoksen luonne. Se tapahtuu hymyilkasvoilla ja ksiolkaapilla, kun silmät jo katsovat muualle. Sorsa julisti ehdokkuutensa. Hän julisti sen sellaisella vakaumuksella, joka sopii miehelle, jolla on takanaan 4 ministerikautta ja 2 vuosikymmentä puolueen rakentamista. Hänellä oli oikeus uskoa, että puolue olisi hänen takanaan. Eikö hän ollut juuri se, joka oli rakentanut tämän kaiken? Mutta puolue ei ollutkaan yhtenäinen. Koneisto, jonka hän itse oli hionut, ei toiminut ennen kysymystä. Siellä oli pieni merkkejä, ohituksia, neutraaleja vastauksia siellä missä olisi pitänyt tulla selkeitä vahvistuksia. Taktinen hiljaisuus. Poliitikkojen hiljaisuus on kuuluisin ja petollisin kaikista hiljaisuuksista. Esivaali järjestettiin. Ja siinä tapahtui jotain, mitä Sorsan lipiiri kuvaili myöhemmin järkytyksi. Nestys ei mennyt niin kuin piti mennä. Ahtisaari otti osan tuesta, jonka olisi pitänyt olla Sorsan. Ei kaikki, mutta tarpeeksi. Tarpeeksi nyt, että puolueen tuki ei ollutkaan yhtäkivinen kuin Sorsa oli olettanut. Hän hävisi esivaalin Ahtisaarelle.
Sellainen tappio on jotain muuta kuin tavallinen vaalievi. Se on viesti. Koneisto puhuu, kun se nes. Ja koneisto oli puhunut, se oli nesnyt muuta kuin sorsa. Mutta miksi? Mitä tarkalleen oli tapahtunut? Vastausten lytmiseksi tytyymen syvemmälle sellaisiin huoneisiin, joissa politiikkaa tehdään ilman kameroita. Suomessa puoluedemokratia on aina perustunut verkostoihin ja henkilökohtaiseen luottamukseen. Puoluekokousedustajat eivät pötö yksin, he kuulostelevat, katsovat mihin tuuli kyntyy, seuraavat niitä, jotka nyt vahvoilta. Lojaliteetti on tärkeintä, mutta se lojaliteetti voi kyntyä nopeasti, kun tulee tunne, että vanhan johtajan aika on ohitse. Sorsan ongelmana oli, että hän oli ollut niin kauan voimakkain hahmo, että monet hänen verkostonsa ihmiset olivat tottuneita seuraamaan häntä ilman kysymyksiä. Mutta nyt oli syntynyt kilpaileva logiikka. Uusi sukupolvi, uusi tyyli, uusi mahdollisuus. Ja jotkut Sorsan limmistä liittolaisista olivat alkaneet laskea, onko Sorsa jo saavuttanut kaiken, mitä hän voi saavuttaa? Voimmeko voittaa hänen kanssaan vai ilman häntä? On viitteet siitä, että jotkut Sorsan omista tukijoista kyntyivät maltillisesti tai salaa Ahtisaaren puoleen ennen lopullista nestystä. Ei dramaattisella pettämisellä vaan liukumalla, kuten hiekkadyynit liukuvat kosteuden vetes. Heitä ei voi tysin syyt. Heillä oli omat uransa, omat tavoitteensa, omat arvionsa siitä, kumman kyydis sisi pidemmälle. Mutta Sorsalle se tuntui petokselta. Ja ehkä se olikin. Ahtisaari voitti lopulta myös varsinaiset presidentinvaalit. Hänestä tuli Suomen 10. presidentti. Sorsa ei sivuun. Hän jatkoi kyllä politiikassa jonkin aikaa, mutta varsinainen voima oli haihtunut. Mies, joka oli rakentanut niin paljon, seisoi nyt hieman sivummalla kuin sen rakenteen sisällä. Mit Sorsa itse ajatteli? Hän oli siinä suhteessa poikkeuksellinen poliitikko, että hän ei purkautunut julkisesti. Hän ei syytnyt, ei arvostellut eikä antanut haastatteluja, joissa olisi avannut sisimmänsä. Hänellä oli yksityisyys, jonka hän silytti politiikan myllerryksessäkin. Mutta leiset tiesivät. Ärsytys oli todellinen. Pettymys meni syvemmälle kuin yksikään vaali olisi normaalisti mennyt, koska tässä tapauksessa ei ollut kyse vieraan vihollisuudesta. Kyse oli oman koneen kylmästä laskelmoinnista. Poliittinen historia on tyntlaisia tarinoita. Johtaja rakentaa rakenteen, kehittää sen, hoitaa sit vuosikymmeniä ja sitten hän huomaa, että rakenne on oppinut elän omaa elämänsä. Rakenne ei en tarvitse rakentajaansa. Se tarvitsee sen, joka sopii sen hetkisen suuntaan. Sorsa oli suomalaisessa politiikassa muoto, joka kuului suuriin rakennusvuosiin, hyvinvointivaltion pystytmisen aikaan, valtiovetoiseen sosiaalidemokratiaan, pohjoismaiseen malliin. Kaikki se oli totta ja arvokasta. Mutta 1993 Suomi liikehti kohti jotain muuta. Ja silloin koneen logiikka käänsi suuntaansa. Kalevi Sorsan elämä ei kuitenkaan mahdu yhdelle sivulle eikä yhteen tappioon. Jotta ymmärtisimme sen, mitä tapahtui tuona keväänä, täytyy ymmärtää mitä edelsi. Ja mitä edelsi on tarina itsepisestä menestyksestä, joka juurtui niin syvälle, että sen kyntyminen tuntui mahdottomalta. Kalevi Sorsa oli jo ennen ministeriyden vuosia ansainnut maineen ihmisen, joka saattoi olla hyvinkin kytnellinen, jopa kylmä, niissä jotka muut lipuivat ohitse sentin ple. Hän ei ollut ideologi ensisijaisesti, vaikka perusti toimintansa sosiaalidemokratian arvoille. Hän oli pragmatikko, joka ymmärsi, että suuria asioita saavutetaan pienissä huoneissa, ei suurissa puheissa. Tämä oli hänen vahvuutensa, mutta tuli myöhemmin myös haavoittuvuudeksi, sillä sellaiset ihmiset eivät aina osaa erottaa, milloin pragmaattinen logiikka on kääntynyt heitä vastaan. Hänen ensimmäinen ministerikausi alkoi 1973. Suomi oli kriisin pyrteissä. Talous irisi, hinnat nousivat ja sosiaalinen initys oli palpautuva. Sorsa hoiti sen hörnökvi-neuvotteluja AY-liikkeen kanssa, sopeutti politiikkaa tilanteen mukaan ja piti hallituksen koossa.
Se oli josin saavutus, sillä koalition pitäminen yhtenäisen kriisitilanteessa on aina valtava haaste. Seuraavat kaudet tulivat yksi toisensa jälkeen. Sorsa oli se henkilö, jota kutsuttiin kun muut epäonnistuivat. Ministeri ei Suomessa ole isoin presidentti, hänellä on rajalliset voimavarat, mutta hän on se, joka pivitin johtaa hallitusta, panee politiikkaa tytön ja pit arjen pyrims. Siinä roolissa Sorsa oli kiistaton ammattilainen. Mutta presidenttiys oli toinen asia. Se on symbolinen voima, poikkeuksellinen asema, jota ei voi ansaita pelkällä hallinnollisella taidolla. Siihen tarvitaan jotain, mitä poliitikot kutsuvat liikuttavuudeksi, kyky puhua kansakunnan sydämelle, eikä vain järjelle. Sorsa puhui selkeästi ja lyhyesti, mutta hänessä ei ollut sittemmin valonheitintä, joka tekee presidenttiehdokkaasta sen, johon ihmiset haluavat uskoa. Ahtisaari oli siinä erilainen. Hänen uransa Namibiassa, hänen diplomaattiset saavutuksensa, hänen asemansa kansainvälisessä yhteisössä, se antoi hänelle aivan erilaisen kehyksen. Ja erityisesti aikana, jolloin Suomi oli avautumassa Euroopalle ja maailmalle, Ahtisaari edusti situlottuvuutta, jota ihmiset kaipasivat. Hän ei ollut pelkästään suomalainen poliitikko, hän oli suomalainen maailmanmies. Tämä vertailu tuntui Sorsasta varmasti epäilyltä. Hän oli palvellut maataan vuosikymmenten ajan, hoitanut vaikeat tilanteet, rakentanut institutionaalisen perustan, jota ilman moni Ahtisaarenkin myöhempi saavutus olisi ollut mahdoton. Mutta politiikassa epäilyys ei ole poikkeus, se on perusin. Neestinnes tunneita, mielikuvaa, hetken tarvetta. Ja vuonna 1993 kansantarve oli uusi alku, ei jatkumo. Puolueen sisäinen dynamiikka on aina monimutkaisempi kuin mit ulkoapin nyt. Kun Sorsa ilmoitti ehdokkuudestaan, hän teki sen miehen arvovalalla, jonka odotetaan saavan automaattinen tuki. Niin on ollut aina, puolue rakentuu lojaliteetille ja sen johtaja ansaitsee lojaliteetin ensisijaisesti. Niin Sorsa oli oppinut, niin hän oli toiminut kaikkina niin vuosina. Mutta puolue ei toiminutkaan sen kaavan mukaan. Sieltä ensin hajanaisesti sitten selvemmin alkoi kuulua niin, joka sanoi, ehkä nyt on aika uudelle. Osa poliittisista analyytikoista on sittemmin selittänyt, että kyse oli yksinkertaisesti aikakauden muutoksesta. Sorsa oli vanha maa Suomi, kansankodin rakentaja, tuttu ja turvallinen mutta myös ikääntyy. Ahtisaari oli uusi Suomi, kosmopoliittinen ja ulospäin suuntautunut. Neistit, erityisesti nuoremmat, halusivat katkaista yhteyden menneeseen ja katsoa eteenpäin. On kuitenkin myös toinen tulkinta. Sellainen, joka kyt rumempia sanoja. Kansi jotkut Sorsan limmistukijoista takkinsa sen vuoksi, koska laskivat, että Ahtisaari olisi heille parempi sijoitus tulevaisuuden kannalta. Oliko puolueen sisäinen menestys osittain laskelmoitua strategiaa niiltä, jotka halusivat olla oikealla puolella ennen kuin tuli käänty lopullisesti? Kun politiikan sisäpiiri kuvataan julkisuudessa, on tapana korostaa ideologisia eroja ja poliittisia visioita. Todellisuudessa puolueen sisäinen dynamiikka on usein paljon henkilökohtaisempaa. Kuka on milloin kenelle jotain luvannut? Kenen ura on sidottu kenen menestykseen? Kuka on kenelle velkaamit? Nämä luvut ja lupaukset muodostavat hiljaisen kirjanpidon, jonka avulla valta liikkuu puolueen sisällä, usein kymmenesti mutta aina vaikuttavasti. Sorsaa vastaan kääntyneillä oli omat motiivinsa. Joillekin se oli aito usko siihen, että Ahtisaari olisi parempi ehdokas. Joillekin se oli laskelmointi oman uran kannalta. Joillekin ehkä jotain henkilökohtaisempaa, pitkäikäinen katkeruus, joka lopulta purki itsensä tälle hetkelle. Kun puolue antaa sinulle mahdollisuuden pötytä ilman kasvojen menettämistä, siihen voi tarttua helpommin kuin avoimessa vastakkainasettelussa. Sorsa menetti esivaalin. Mutta pelkkä tulos ei kerro koko tarinaa. Se miten tulos syntyi, se on se osa, joka ei kaikumaan. Sorsan lipiirissä kerrotaan, ettei hän juuri sen enempää avautunut tappiosta julkisesti. Hän otti sen poliitikkona. Puheenaiheeksi nousi seuraavan päivän ohjelma, ei eilen tapahtunut. Mutta tuttujen mukaan hän oli muuttunut.
pinnan ala, jokin oli hajonnut tai luitunut kylmyyteen, joka ei en yrittänyt siltoja rakentaa niiden kanssa, jotka olivat kyntneet selkänsä. Politiikassa lojaliteetti on ansaittava joka hetki. Sit ei voi panna pankkiin ja nostaa myöhemmin. Se on asia, joka muuttuu ajan ja intressien mukaan. Sorsa tiesi tämän teorian tasolla. Mutta teoria ja kokemus ovat eri asioita. Kun sellainen tapahtuu omalle kohdalle, se on erilainen kokemus kuin sen lukeminen historiasta. Suomen poliittisessa historiassa vuosi 1993 on merkittävä. Se oli hetki, jolloin maa siirtyi vanhasta tavasta uuteen. Suoraan presidentinvaaliin, EU-hakemukseen, taloudelliseen avautumiseen, kylmän sodan jälkeiseen maailmaan. Nämä muutokset olivat isoja, ne menivät paljon syvemmälle kuin yksi presidentinvaali. Sorsan tappio ei ollut pelkästään yksin kokemus. Se oli symboli laajemmasta kenteestä. Mutta symboliikka ei lohduta niitä, joita se koskettaa. Kalevi Sorsa jatkoi eduskunnan puhemiehen ja teki edelleen poliittista työtä, mutta presidentin palatsi ihneellä. Se haave, se viimeinen iso askel, ei toteutunut. Ja tavalla, jolla se ei toteutumatta, oli itsessään erityinen hinta. Seuraavina vuosina Sorsa pysytteli poliittisessa toiminnassa mutta yhä enemmän sivumalla. Hän oli edelleen arvostettu hahmo, häntä kuultiin, häntä kommentoitiin, hänen historiallinen asemansa Suomen politiikassa tunnustettiin. Mutta selsnolo, se kosketuksen tuntuvaltaan, oli mennyt. Ja hänen oli eletty sen kanssa. Ihminen, joka on rakentanut poliittisen rakennelman vuosikymmenten ajan, oppii myös sen, kuinka kestämätöntä on seurata sivusta, kun rakennelma alkaa tehdä omia ptksin. Se on erityinen viimeisen muoto, sellainen, johon ei ole nimitystä, mutta jonka jokainen kokenut poliitikko tunnistaa. Se ei ole väkivaltainen loppu, mutta se on hiljainen ja kaikuvampi kuin monet dramaattiset katumiset. Sorsa eli vielä useita aktiivisia vuosia. Hän kirjoitti, puhui ja pysyi ihmisen, jota Suomessa muistetaan merkittävän johtajana. Hänen menehtymisensä vuonna 2004 ei ollut suuri uutinen, ei siinä mielessä kuin puhutaan niistä, jotka kaatuvat korkeimmalta. Hän oli jo ehtinyt asettua historiaan, se tietyötisyys, jonka aika antaa, oli jo tullut hänenkin kohdalleen. Mutta tarina vuodesta 1993 on edelleen kiinnostava, ei ainoastaan suomalaisena poliittisena historiana vaan inhimillisen kertomuksena. Se on tarina siitä, mitä tapahtuu, kun luotamme rakenteisiin niin paljon, että unohdamme, että ne eivät ole meitä varten pysyvästi. Ne ovat meitä varten niin kauan kuin palvelemme niitä. Ja kun lopetamme tai kun rakenne lyt jonkun paremmin sit palvelevan, se kääntyy kylmästi seuraavaan suuntaan. Kalevi Sorsa oli poikkeuksellinen suomalainen poliitikko. Tämä ei ole kiistanalaista. 4 ministerikautta merkittävä vaikutus sosiaalidemokraattisen puolueen kehittymiseen, kansainvälinen arvostus, rauhallisuus vaikeiden neuvottelujen reel. Kaikki tämä kuuluu historiaan. Mutta siihen kuuluu myös tuon kevään kokemus. Se, mitä puolue teki hänelle ja miten se tapahtui, kertoo jotain ei vain Sorsasta vaan Suomen poliittisesta kulttuurista laajemmin. Emme pelaa politiikkaa ideaalien maailmassa. Pelaamme sit siellä, missä intressit kohtaavat ja lojaliteetit mitataan tilanteen mukaan. Sorsa tämän tiesi. Hän oli itse toiminut saman logiikan mukaan uransa aikana. Mutta kun se logiikka kosketti omaa naamaa, se tuntui erilaiselta. Kenties siinä on oppitunti, joka sopii politiikan ulkopuolelle. Rakenteet eivät pidä meitä, me pidämme niitä. Ja kun emme pysty pitämään, ne etsivät seuraavan käden. Vuosi 1992 ja 1993 eivät ole tavallista aikaa kenellekään suomalaiselle. Lama oli romahduttanut sen turvan, jonka moni oli pitänyt itsestään selvän. Pankit sulkivat luottojaan, ihmiset menettivät, kodit huutokaupattiin. Yhteiskunta oli sillä tavalla, jota ei oltu koettu sitten sodan. Tässä tilanteessa presidentinvaali sai erityisen painon. Sen piti olla jokin kiintopiste, jokin nimi ja kasvot, johon voisi uskoa. Sorsa tunsi tämän tarpeen.
Hörnä oli seurannut laman kehitystä tiennyt että taloudellinen romahdus ei ole vain numero vaan inhimillinen kokemus, joka murtaa kotitalouksia ja yhteisiä. Hörnä tiesi historiasta, miten suuri kriisi tarvitsee johtajan, ei idealisti lenti vaan ihmisen, joka pystyy istumaan neuvottelupyydässä ja sopimaan niitä asioita, joista ei muuten sopia. Hörnä oli juuri sellainen. Mutta Suomi ei katsonut Sorsaa ensisijaisesti kriisijohtajana vuonna 1993. Se katsoi Hörnötä järjestelmän edustajana. Järjestelmä oli juuri nyt epäsuosittu. Pankit olivat katuneet pankkituen avulla, poliitikot olivat pilkkana, luottamus instituutioihin oli alhaisimmillaan vuosikymmeniin. Kun mies, joka on ollut niin syvällä järjestelmässä kuin Sorsa, astuu esille kriisihetkellä, nähdään Hörnä enemmän ongelmana kuin ratkaisuna. Tämä oli poliittinen paradoksi, jota Sorsa ei voinut ratkaista. Hänen vahvuutensa, se syvä kokemus ja verkostoituneisuus, oli juuri se asia, joka teki hänestä epähoukuttelevan sin hetken. Ihmiset halusivat jotain ulkopuolelta tulevaa, puhdasta, jotain joka ei ollut likaantunut vanhoilla kompromisseilla. Ahtisaari tuli ulkoa. Hörnä ei ollut siis poliitikko. Hörnä ei ollut istunut eduskunnassa kausia toisensa jälkeen, ei ollut hallitusneuvotteluissa ja puolueiden välisissä kaupankäynneissä. Hörnä oli ollut kansainvälisessä toiminnassa, joka edusti jotain epäsymbolistaan puhdasta. Kun Hörnä seisoi lavalla, Hörnä seisoi sen logiikan ulkopuolella, joka oli johtanut lamaan. Tämä on se konteksti, joka tekee Sorsan tappiosta ymmärretyn ulkoopin. Mutta se ei tee silvem kivuliaaksi sisältöksin. Sorsan liimt neuvonantajat yrittivät ennakoida. He tiesivät, että kilpailu tulisi olemaan kova ja että Ahtisaari edusti aitoa haastajaa. He laativat strategioita, rakensivat kampanjaa, yrittivät asemoida Sorsaa tavalla, joka kertoisi muutoksesta jatkuvuuden sijaan. Mutta poliittinen brändi, jonka rakentamiseen menee vuosikymmeni, on vaikea muuttaa muutamassa kuukaudessa. Neistit tunnistavat epäidon uudelleen positioinnin nopeammin kuin strategit toivovat. Myös puolueen sisälkvi niin kuin ky. Poliitikot, jotka olivat luvanneet tukensa, alkoivat horjua. Jotkut antoivat epämääräisiä vastauksia, jotkut katosivat puolueiden tavoittamattomiin, jotkut pitivät kokouksia, joihin Sorsan edustajia ei kutsuttu. Nämä pienet merkit kasautuivat. Jokainen yksittäinen merkki oli selitettävissä, mutta kokonaisuus alkoi muodostua kuvaksi, joka oli selkeä vaikka kukaan ei sitten sanonut. Poliittinen uskollisuus on kummallinen asia. Se perustuu osittain arvoihin, osittain intresseihin ja osittain johonkin vielä vaikeammin määriteltyyn, siihen tunteeseen, että ollaan samalla puolella. Kun se tunnehvi, mikään looginen argumentti ei palauta sitä. Sorsa saattoi olla oikeassa kaikissa argumenteissaan, mutta se ei auttanut, jos kuuntelijoilla oli jopotisessa siinä korvassa, joka ei kuullut Hörnätä. Esivaali oli pienimuotoinen sosiaalidemokraattisten isenien tahtomittaus. Se ei vielä ollut varsinainen vaali, mutta se kertoi suunnan. Ja suunta oli selvä, puolue halusi Ahtisaaren. Sorsalla oli tukea, ei yhtäläisesti, mutta ei tarpeeksi. Hörnä toiseksi. Hänet sivuutettiin omalla kentällä. Miten reagoida siihen? Sorsa reagoi niin kuin kokenut poliitikko reagoi, hillitysti. Hörnä hyväksyi tuloksen, tuki Ahtisaarta julkisesti ja siirtyi taka-alalle. Se oli tyyliks. Mutta tyylikkyys maksaa oman hintansa. Se vaatii painamaan sisälle sen, mitä ei haluta nyt. Myöhemmin, kun Ahtisaari oli valittu presidentiksi, Sorsa jatkoi omaa tehtävänsä. Mutta jotain oli muuttunut. Ihminen, joka on rakentanut koko poliittisen elämänsä sen ajatuksen varaan, että kone, jota Hörnä on rakentanut, kantaa Hörnätä, ja joka sitten kokee, että kone ei kantanut, se ihminen ei koskaan aivan palaa samaksi. Ehkä Sorsa antoi tämän kokemuksen muuttaa tapaa, jolla Hörnä suhtautui politiikkaan. Ehkä Hörnä lepyikin sen tosiasian kanssa, että politiikka ei ole kiitollisuuden eikä lojaliteetin laji vaan strateginen peli, jossa kukin tekee päätökset omista lähtökohdistaan.
Hänä oli tiennyt aina, mutta tiet jokin asia teoreettisesti ja tuntea omakohtaisesti ovat eri asioita. Sorsanimis tarkastellessa tytyy erottaa kaksi asiaa, se mit hän saavutti ja se mit hän menetti. Saavutukset ovat selkeitä ja laajasti tunnustettuja. Ministeri-kautta on enemmän kuin useimmilla hänen aikalaisiaan. Hän johti Suomea kriisin läpi, navigoi Neuvostoliiton vieressä varovaisesti ja riitunitsenisesti, rakensi sosiaalidemokraattisen puolueen modernin johtamisrakenteen, osallistui pohjoismaisen yhteistyön lujittamiseen. Häntä arvostettiin kansainvälisesti tavalla, joka ei ollut silloisen Suomen pienelle koolle itsestäänselvä. Kun Sorsa puhui eurooppalaisessa sosiaalidemokraattisessa liikkeessä, häntä kuunneltiin. Hän ei ollut periferian sivuenkil vaan yksi niistä, joita konsultoitiin. Tämä asema oli hankittu kovalla työllä ja johdonmukaisella luotettavuudella. Menetysten lista on lyhyempi mutta painavampi. Presidentin virka ei saavuttamatta. Ja se miten se ei saavuttamatta, itselleen. Hän saavutti niin paljon ja silti tuo viimeinen askel, se symbolinen kruunu, kaikkein arvokkain asema, Tässä on jotain, joka koskettaa laajemmin inhimillistä kokemusta. Emme usein pysty miettimään, miten menestys voi tehdä epäonnistumisesta karvaampaa. Ihminen, joka ei ole koskaan saavuttanut min suurta, ei tunne samanlaista kipua menettäessään jotain kuin se, jolle on jo kertynyt paljon. Odotukset ovat eri tasolla. Itsetunto on sidottu siihen, mit on saavutettu, ja kun seuraava iso askel ei toteudu, se kolahtaa eri tavalla kuin se kolahtaisi henkilö, joka ei ole yhtä paljon saavuttanut. Sorsa tiesi tämän. Hän oli lyksmies. Tiedon jakaminen ei helpottanut sen kantamista, mutta se auttoi järjestän sen jonnekin, missä ei estänyt eteenpäin menemistä. Suomen politiikan pitkä linja sisältää moniatlaisia tarinoita. Ihmisiä, jotka ovat palvelleet uskollisesti ja joiden odotettu palkinto on nyt saamatta. Kysti Kallio, Risto Ryti tai ajassa taaksepäin katsoen monet nimet, joita historia on kunnioittanut mutta joiden elämän viimeiset vuodet ovat olleet hitaita loppuja alaspäin, ei alaskillisesti vaan hitaasti, kuten liekki, joka sammuu ei puhalletuksi vaan polttoaineen loppuessa. Sorsan tapaus on erityinen juuri siksi, että se tapahtui kyllä paikalla ja dokumentoitavissa olevasti. Me voimme ilit sen mit tapahtui, ketkä mit sanottiin ja mit ei sanottu. Meillä on todisteita prosessista, vaikka emme kaikkia voi koskaan täysin tietää. Poliittisessa kirjallisuudessa puhutaan usein siitä, miten johtajat pelkät pettymistä enemmän kuin tappiota. Tappio ulkopuoliselle on selitettävissä, vastustaja oli vahvempi, olosuhteet olivat epäsuotuisat, neistit valitsivat toisin. Mutta petoksen kokemus omien joukossa on erilainen. Se vie sen pohjan, jonka varassa johtaja seisoo. Sorsa rakentanut poliittinen rakennelma perustui viimeksi luottamukseen. Luottamukseen siihen, että ne ihmiset, joiden kanssa ja joita varten hän oli työskennellyt, olisivat hänen puolellaan kun tuli aika. Tämä luottamus petti, ei kokonaan, mutta tarpeeksi. Ja sellainen murros ilien, jota ei voi täysin korjata. On kiinnostavaa, että Sorsa ei poistunut politiikasta välittömästi tappion jälkeen. Hän jatkoi. Hän toimi eduskunnassa, hän toimi puolueen piirissä, hän antoi panoksensa. Tässä on jotain sinnikkyyden lisäksi, kenties hän haluasi todistaa myös itselleen, ettei tappio ollut hänen loppunsa. Että hän pystyi jatkamaan vaikka se arvokkain palai saamatta. Siinä mielessä Sorsa on hyvä esimerkki poliitikosta, joka osasi kestä. Kestäminen on aliarvioitu taito. Politiikassa on helppo olla sankari mytuulessa, mutta kyky pysyy iris, pysyy toimintakykyisen ja pysyy uskottavana sen jälkeen kun järjestelmä on kaatanut sinut, se on erityinen taito. Sorsa sen osasi. Mutta kestäminen ei tarkoita, että ei tunne. Se tarkoittaa, että tuntee ja silti jatkaa. Niiden kahden asian välillä on koko elämän matka. Kalevi Sorsan perin kytynä tavoin, joita ei aina tunnisteta hänen nimekseen.
Sosiaalidemokraattisen puolueen organisatoriset rakenteet, ne tavat joilla puolue toimii ja johtaa, kantavat Nenkdeniken. Hän ei ollut pelkästään johtaja vaan rakentaja, institutionaalinen arkkitehti, joka loi rakenteita, jotka kestivät hänen itsensä yli. Tässä on ehkä kaikkein kestvin opetus Sorsan elämästä. Emme muista häntä eniten niistä hetkistä, jolloin hän johti otsikot, tai edes siitä tappiosta, joka on tässä tarinassa keskeinen. Muistamme hänet työn johdonmukaisena ja pitkinteisen rakennustyön, joka ei aina kynnyt läpi, mutta joka on edelleen pystyssä. Poliitikot, jotka haluavat jätetä ilkeensä jotain kestä, rakentavat institutionaalisia rakenteita. Ne voivat kestä yksittäisen johtajan kohtalon. Sorsa tiesi tämän. Ja rakentamisessa hän onnistui paremmin kuin monessa muussa asiassa. Suomi 1993 jälkeen muuttui nopeasti. EU-jäsenyys tuli, markka korvattiin eurolla myöhemmin, talous toipui lamasta hitaasti mutta varmasti. Maailma, jota Sorsa oli rakentanut koko uransa aikana, kylmän sodan tasapainoilu, Neuvostoliiton kanssa toimiminen hienotunteisesti, valtiojohtoinen sosiaalidemokraatia, se kaikki muuttui, osittain poistui ja osittain muokkautui uuteen muotoon. Ahtisaari johti Suomea presidentin 12 vuotta. Hänestä tuli tunnustettu kansainvälinen rauhanrakentaja, jolle myöhemmin annettiin Nobelin rauhanpalkinto. Hänen valintansa tuona keväänä osoittautui historiallisen tärkeäksi. Mutta se, olisiko Sorsa voinut johtaa toisin, on kysymys, johon emme koskaan saa vastausta. Historia ei tarjoa vaihtoehtoisia polkuja, ainoastaan sen polun, jota kuljettiin. Ja sillä polulla Kalevi Sorsai sivuun juuri silloin, kun hän oli eniten halukas astumaan eteenpäin. Tämän tarinan ydin ei ole ainoastaan poliittinen analyysi siitä, miksi yksi ehdokas voitti ja toinen hävisi. Sen ydin on inhimillinen kokemus, miten se tuntuu, kun se, mihin olet investoinut kaiken, ei kantakaan sinua. Miten elät sen yli? Miten lyöt merkityksen sen jälkeen? Sorsa löysi merkityksen jatkamalla. Hän löysi sen muistuttamalla itsenkin siitä, mitä hän oli saavuttanut, ei siitä, mitä ei saavutettu. Ja kenties viisain asia kaikessa tässä on se, että historia on lopulta ollut hänelle armollisempi kuin se hetki 1993 oli. Muistamme Sorsan pitkäaikaisena ministerin, poliittisena rakentajana, sivistyneen politiikan edustajana. Tappion muistamme, mutta se ei ole kohta hänen elämänsä. Kohta on palvelu, se pitkä johdonmukainen palvelu, joka kesti vaikeinakin aikoina. Siinä on tavallaan oikeudenmukaisuutta, vaikka sen hetki ei oikeudenmukaiselta tuntunut. Kun puhutaan Sorsan kylmästä pudotuksesta keväällä 1993, puhutaan myös siitä, mitä tapahtuu, kun oma rakennelma ei tunne sinut ensiluokkaiseksi. Se kokemus on universaali. Se ei kuulu vain politiikkaan. Se kuuluu kaikkiin tilanteisiin, joissa ihminen on rakentanut jotain ja todennut, ettei rakennelma suojaa häntä kaikessa. Sorsa selvisi. Jatkoi. Palveli. Jäi tilkeens enemmän kuin yhden tappion. Mutta tappio oli tappio. Ja sen tunnistaminen, nen sanominen, on osa historiallista rehellisyyttä, jota Sorsan muisto ansaitsee. Keväällä 1993 sali vaikeeni. Net oli laskettu. Tulos oli selvä. Sorsa nousi, hymyili poliitikon hymyil, joka ei kerro mitään ja kertoo kaiken, ja toivotti vastustajalle onnea. Se oli yhden aikakauden loppu. Hiljainen, sivistynyt loppu. Mutta loppu silti. Jotain tässä tarinassa ei vielä sanomatta. Jotain siitä, mitä tapahtuu poliittisen elämän jälkeen, kun suuri nytm sulkeutuu ja ihminen jo yksin oman kokemuksensa kanssa. Sorsa kirjoitti muistelmat, puhui vielä pitkän, pysyi aktiivisena. Mutta se erityinen paikka, johon hän oli nyt viimeisen suomenaan, ityiksi. Poliitikot, jotka ovat saavuttaneet paljon, mutta joille on nyt se yksi suuri asia saavuttamatta, kantavat sen erityisellä tavalla. Ei hiljaisesti sen enempää kuin neksti. He kantavat sen mukanaan omassa historiassaan, joka ei tule koskaan olemaan tydellinen niiden ennakko-odotusten valossa, joita itse asetettiin.
Kalevi Sorsan Elm ei kuitenkaan tarvitse tydellisyyt ollakseen merkittävä. Merkittävyys ei synny siitä, saavutetaanko kaikki tavoitteet. Se syntyy siitä, miten palvellaan, miten rakennetaan ja miten kestytään, kun asiat eivät mene suunnitelman mukaan. Siinä mielessä Sorsan Elm on tysi. Ei syrkynyt, mutta ei myöskään murtunut. Se on elm, joka kantaa uransa iljen rehellisesti ja tydellisesti. On yksi asia, jota ei voi sivuuttaa Sorsan tarinaa kerrottaessa, hänen suhteensa Neuvostoliittoon. Kylmän sodan vuosikymmenin jokainen suomalainen ministeri joutui navigoimaan suurimman naapurinsa kanssa tasapainossa, joka ei saanut kallistua liian selvästi kumpaankaan suuntaan. Länteen liian leelle oli riski. Neuvostoliiton liian leisesti nojaaminen oli erilainen riski. Tätä kutsuttiin joskus Paasikiven-Kekkosen linjalla, tasapainopolitiikalla, joka myöhemmin sai myös kritiikki siitä, että se kallistui liikaa in suuntaan kriittisissä hetkissä. Sorsa toimi ministerin tässä ympäristössä. Hän ei ollut Kekkonen, hän ei ollut se presidentti, joka muodosti Neuvostoliiton suhteet omaksi henkilökohtaiseksi projektiksi. Mutta hän operoi samassa maailmassa ja joutui noudattamaan samoja pelisääntöjä. Tämä on tärkeä konteksti, sillä ulkopoliittinen navigointi oli osa sit kompetenssia, jolla Sorsa perusteli ehdokkuutensa. Hän tiesi, miten tämä peli pelataan. Hän oli pelannut sit jo kauan. Neuvostoliiton hajoaminen 1991 muutti tilanteen radikaalisti. Yhtäkkiä se tasapainoilu, johon oli kouluttanut koko poliittinen sukupolvi, ei ollut tarpeen. Suomi saattoi nyt avoimesti hakea lentymistä Euroopan yhteisön. Se oli vapautus, mutta se oli myös suunnanmuutos, jonka hallinta vaati erilaista osaamista kuin ne vuosikymmenet, jotka olivat juuri ptyneet. Sorsa osasi vanhaa peli. Hän ei osannut uutta peliä luontevasti. Ahtisaari, joka oli toiminut kansainvälisissä tehtävissä muuttuvan maailman rintamalinjalla, osasi sen paremmin. Tässä yhdistyy useita virtauksia, historiallinen muutos, generaatiomuutos, tyylillinen muutos. Yhdessä ne muodostivat sen aallon, joka vei Sorsan yli. Mutta tässä kodin täytyy olla rehellinen. Sorsa ei ollut ohi. Hän ei ollut menettänyt kykyn. Hän osasi edelleen ne asiat, jotka olivat tehneet hänestä merkittävän. Mutta se, mitä hän osasi, ei ollut se, mitä kysyttiin. Se on poliitikkojen tragiikka, kompetenssi ei aina kohtaa hetken tarvetta. Maailma ei muutu tasaisesti. Se muuttuu hyppyksitin ja kun suuri hyppy tapahtuu, kaikki vanhat karttatiedot ovat yhtäkkiä vanhentuneita. Sorsa oli erinomainen navigaattori vanhassa maailmassa. 1993 vaadittiin navigaattoriksi uuteen. Historiallinen oikeudenmukaisuus saattaa vaatia, että sanomme näin, kenties Sorsa olisi pystynyt olemaan hyvä presidentti. Kenties hänen kokemuksensa, hänen rauhallinen pragmatisminsa, hänen diplomatian taitonsa olisivat palvelleet hyvin myös uudessa tilanteessa. Historia on tyn esimerkkejä siitä, miten vanha kompetenssi lyt uudet sovellukset, kun olosuhteet antavat sille mahdollisuuden. Mutta mahdollisuutta ei tullut. Ei siksi, että Sorsa olisi epäonnistunut, vaan siksi, että puolue ei antanut hänelle sitä. Tämä on se ydin. Ei varsinaiset presidentinvaalit, joissa kansa äänesti Ahtisaaren. Se on puolueen sisäinen pötös, joka tapahtui ennen kuin nestit saivat sanoa sanansa. Siellä, omassa kodissa, oma perheensä selkänsä. Puoluepolitiikassa on aina ollut tämä elementti. Puolueen ehdokkaan valinta on jo itsessään poliittinen prosessi, jossa intressit kohtaavat ja jossa ei aina voita se, jolla on eniten ansioita. Sorsa tiesi tämän. Hän oli itse ollut osa niitä prosesseja uransa aikana. Mutta olla pelissä ja olla peliesineen ovat eri asioita. Vuosi 1993 itti suomalaiseen poliittiseen kulttuuriin muiston, jota ei aina näin muistella. Se oli ensimmäinen suora presidentinvaali, historiallinen hetki, jossa kansa sai olla mukana eri tavalla kuin koskaan aiemmin. Ahtisaaren valinta oli sinänsä merkittävä ja oikea pötös, kuten myöhemmin tapahtumat ovat osoittaneet.
Mutta se, miten prosessi menisi sisäisesti, miten yksi politiikan pitkäaikaisimmista rakentajista itettiin sivuun omassa talossaan, se kuuluu tarinan kokonaisuuteen. Siinä on jotain, mikä kertoo suomalaisesta poliittisesta kulttuurista. Me emme yleensä julkisia dramatisoituja taisteluita. Me kymmene hiljaa omissa huoneissamme puheluissa, jotka eivät tallennu, ja kokouksissa, joista ei pidetä kirjaa. Tulokset näkyvät vain menestystuloksissa, ja jos on tarpeeksi kokenut, voit lukea rivien välistä, mitä on tapahtunut. Mutta näin sit ei sanota. Sorsa luki rivien välistä. Hän tiesi. Ja hän piti sen tiedon siellä, missä hän yleensä piti vaikeat asiat, sisällä, hiljaa, muiden kympmis. On olemassa teoria siitä, miten pitkäaikaiset johtajat muuttuvat rakenteiksi. Kun ihminen on ollut niin kauan yhdessä asemassa, hänestä tulee asema eikä pelkästään aseman tyyti. Hänet tunnetaan aseman kautta, ja asema tunnistetaan hänen kauttaan. Tämä voi olla voima, mutta se voi myös olla kahle. Kun rakenne pitää muuttua, se voi kaataa myös ne, jotka ovat sen kasvot olleet. Sorsa oli sosiaalidemokraattinen puolue siinä mielessä, että häntä oli vaikea ajatella ilman puoluetta tai puoluetta ilman häntä. Kun puolue piti muuttua, se piti samalla ottaa etisyyt myös siitä kasvosta, joka edusti vanhaa. Ei siksi, että vanha olisi ollut huono, vaan siksi, että muutos on usein psykologisesti helpompi tehdä, kun se nyt selvit katkokselta eikä jatkumolta. Uuteen presidenttiin nestiminen oli katkos. Se sanoi, nyt alkaa jokin uusi. Ja sellaisessa symboliikassa oli viisautta, harkiten tai harkitsematta. Suomi tarvitsi symbolista uutta alkua. Ahtisaari oli se symboli. Ja symbolin tarvitessa kaikki muu, historia ja kokemus ja pitkä palvelu, alisteistettiin. Onko tässä oikeudenmukaisuutta? Ei välttämättä. Mutta on ymmärrettävyyttä. Poliittisen historian ymmärtäminen edellyt, ettei tyydy pelkkiin voittajien tarinoihin. On tärkeää myös katsoa niitä, jotka olivat lähellä voittoa mutta eivät sen ulkopuolella. Heidän tarinansa kertoo usein enemmän aikakauden luonteesta kuin voittajien tarina. Voittaja kertoo meille mihin pystyttiin. Hyvi kertoo mitä olisi voinut olla ja miksi ei ollut. Kalevi Sorsa hyvin ei ole vempi henkilö kuin Kalevi Sorsa voittajana olisi ollut. Päinvastoin. Hänen tapansa käsitellä tappio, se hiljaisuus ja jatkaminen, sanoo jotain sellaista, mitä ei voida oppia voitosta. Se kertoo mitä ihmisessä on, kun kaikki se, mihin hän on nojannut, ei pidä. Se kertoo mitä iljelle, kun kulaksi luultua pit palauttaa. Ja siinä iljes on Sorsa, pelkistetyms muodossa, ehkä todellisimmassa muodossaan. On sanottu, että johtajien suurin testi ei ole heidän aikansa huipulla vaan sen jälkeen. Miten he elävät sen yli, kun valta on ventynyt? Miten he suhtautuvat muihin, kun eivät hallitse tilannetta? Miten he löytävät merkityksen, kun hallinnolliset aikataulut eivät piivi? Sorsa selvisi tästä testistä. Hän pysyi aktiivisena, kirjoitti, puhui ja silytti arvovaltaansa elmiensä loppuun asti. Hänestä ei tullut katkeruuden miestä vaikka siihen olisi ollut syy. Hänestä tuli ikämpi versio siitä, mitä hän oli aina ollut, tarkoituksellinen ja tietoinen ihminen, joka ei tula aikaa asioihin, joita ei voi muuttaa. Siinä on viisautta, joka ansaitsee tunnustuksen. Kalevi Sorsan kuoltua vuonna 2004 monet suomalaiset sanomalehtien kirjoitukset korostivat hänen ministeripanoksiaan ja puolueen kehittämistä. Vuosi 1993 mainittiin, mutta ei kohtana. Kenties se oli oikein. Historia päätyi lopulta oman painostuksensa, eikä meidän arvioille ole suurta väliä. Mutta tämä tarina on halunnut sanoa jotain siitä, mitä historia saattaa jätetä vähemmälle. Se hetki, se kevät, ne nestykset, se hiljaisuus siinä talossa, jossa oma väki ei nestynytkään hörnätä. Ne ovat osa tarinaa. Ei kohtana, mutta olennaisena osana. Koska ne kertovat, mitä politiikka on, ne kertovat, mitä lojaliteetti on, ne kertovat, mitä tapahtuu, kun rakenteet valitsevat oman elohimisensa yksittäisen rakentajansa lojaliteetin yli. Ja ne kertovat, miten ihminen selvii siitä.
Tai yrit selvit. Kevul 1993 Suomi valitsi suunnan eteenpäin. Se oli oikea valinta historiallisesti. Mutta valintaan kuului hinta. Ja sen hinnan maksoi mies, jolla oli eniten syyt odottaa muuta. Kalevi Sorsai historiaministerin rakentajana, pohjoismaisen hyvinvointivaltion vahvistajana. Myös historian ihmisen, joka koki sen, mit monet poliitikot pelvät eniten, oman puolueensa kylmlaskelmoinnin omalla kohdalla, omana urahetkens lopussa. Mutta hän ei murtunut. Hän ei katanut pyy. Hän ihmiseksi, joka osasi ottaa iskun vastaan ja silti katsoa eteenpäin. Se on ehkä arvokkainta, mitä sitä tarinasta voidaan kantaa mukanaan. Ei se, kuka voitti tai hävisi. Vaan se, miten hävitään kun on hävitty, ja miten siitä silti noustaan. Sorsan kylm pudotus oli todellinen. Mutta se ei ollut hänen viimeinen sanansa. Kevul vuonna 1993 tapahtui jotain sellaista, josta ei Suomessa paljon puhuta. Ei siksi, että asia olisi vaiettu, vaan siksi, että suomalainen poliittinen kulttuuri ei kaipaa draamaa sellaisiin hetkiin, jotka sisältävät jo itsessään tarpeeksi traagista todellisuutta. Mutta tuo kevyi monen muistiin. Etenkin niiden, jotka olivat vielä ja jotka ymmärsivät, mitä oikeastaan tapahtui. Mies, joka oli rakentanut sosiaalidemokraattisen puolueen modernin koneen vuosikymmenten kovalla työllä, joka oli 4 kertaa vetänyt ministerin takin yleen, joka oli navigoinut Suomea lykriisien ja kylmän sodan ristialokossa, joka tunsi jokaisen tärkeän henkilön siinä koneistossa nimen perusteella, tuo mies seisoi nyt tilanteessa, jossa kone kääntyi häntä vastaan. Ei dramaattisesti. Ei julkisesti. Hiljaa, taktisesti, oven sulkien. Se hetki oli Kalevi Sorsan elämän ehkä karvaimmista. Ei siksi, että hän olisi menettänyt kaiken. Hänellä oli jo enemmän kuin useimmilla on koskaan. Mutta se, mitä hän menetti tuona keväänä, menetti hän sillä tavalla, joka on erityislaatuinen kipu, ei vastustajien ksis vaan omiensa. Tämä on tarina siitä hetkestä. Ja jota se ymmärtyisin, tytyy ensin kuka mies oli. Kalevi Sorsa syntyi vuonna 1931 Keuruulla, pienessä kaupungissa Keski-Suomessa. Is oli vasemmistolainen mies, joka uskoi siihen, että yhteinen etu on enemmän kuin yksilön etu, ja joka kasvatti poikansa samaan maailmankuvaan. Iti oli kytnellinen ja vaativa nainen, joka ymmärsi, että priminen ei tule lahjana vaan harjoittamalla. Nämä 2 perussanomaa, sosiaalinen vastuu ja oma ahkeruus, juurtuivat Sorsaan syvälle. Hänellä oli lahjoja. Kielikorvaa, analyyttistä mieltä, kyky järjestellä monimutkaisuus selkeäksi puheeksi. Opiskelu sujui. Hän oppi puhua ja kirjoittaa usealla kielellä, ja kielitaito avasi hänelle oven suomalaisessa politiikassa, joka silloin suurella innolla rakensi suteitaan ulkomaailmaan. Sosiaalidemokraattinen nuorisoliike huomasi Sorsan aikaisin. Siellä hän aloitti sen pitkän matkan, joka lopulta veisi hänet toistuvasti Suomen hallituksen johtoon. Mutta ensin oli verkostojen rakentaminen, organisaatiosaamisen kehittäminen, se hidas ja kokonaisvaltainen koulutuminen, jota poliitikko tarvitsee ennen kuin hänet uskotaan suuriin tehtäviin. Puoluesihteerin hän toimi vuodesta 1970. Se on tehtävä, joka ei istu otsikoihin, mutta joka on todellinen vallan paikka. Puoluesihteeri tiedät kaiken. Hän tiedät, ketkä ovat kuinka lojaaleja, ketkä ovat ristiriidoissa, missä piilee hajoamisen siemen ja missä on yhdistymisen mahdollisuus. Hän pitää langat ksisen, vaikka ei aina itse puhu lavalta. Siinä tehtävässä Sorsa kehittyi ammatiksi, jota kutsutaan puolueen selkärangaksi. Ja sitten tuli ministeriöiden vuode. Ensimmäinen kausi alkoi 1973. Se ei ollut helppo hetki ottaa ohjatksiin, lykriisi ravistutti taloutta, yhteiskunnallinen initys oli korkea, ja hallituksen pitäminen koossa vaati jatkuvaa neuvottelua ja kompromissia. Sorsa piti. Se oli sin saavutus. Seuraavat ministerikaudet olivat erilaisia. Jokainen toi oman haasteensa, omat konfliktinsa, omat neuvottelunsa.
Mutta sorsan tyyli pysyi. Hän oli mies, joka ei nostanut tarpeettomasti. Joka kuuntelee enemmän kuin puhuu. Joka etsi yhteistä pojaa silloinkin, kun muut ovat jo luopuneet siitä. Ja joka tekee ne vaikeat päätökset hiljaa, ilman nyt mutta myös ilman tekosyy. Kansainvälinen maine kasvoi uransa myy. Euroopan sosiaalidemokraattinen liike tunsi sorsan nimeltä ja arvosti häntä. Hän ei ollut pelkästään suomalainen pikkumaan edustaja, hän oli vakavasti otettava hahmo kansainvälisessä sosiaalidemokraattisessa perheessä. Tämä avasi ovia, toi yhteyksiä ja asemoi Suomea positiivisesti kansainvälisen kartalle siinä aikana, kun kyvyys merkitsi paljon. Presidentinvaalit tulivat eteen 1993. Se oli erityinen tilaisuus monella tapaa. Ensimmäinen suora kansanvaali, historiallinen harppaus demokratian syventymisessä. Ja Suomi eli laman pohjalla, taloudellinen romahdus, korkea työttömyys, yleinen epäluottamus järjestelmään. Tässä tilanteessa uusi presidentti valittaisiin. Sorsa ajatteli, tai ainakin hänen lipiirinsä ajatteli, että tämä oli hänen hetkensä. Hän oli kokenut. Hän osasi. Hänellä oli historia. Hänellä oli arvovalta. Mit muuta presidentti tarvitsee? Mutta maailma ei toiminut sillä logiikalla. Neuvostoliiton hajoaminen 1991 oli muuttanut kaiken. Se tasapainopolitiikka, jota Suomi oli harjoittanut vuosikymmeni, se taitava polkeminen kahden eri maailman välissä, ei ollut tarpeen. Ovilten oli avautunut, jäsenyys oli tulossa, maailma järjestyi uudelleen. Suomi tarvitsi johtajan, joka osasi tämän uuden kartan. Ahtisaari tuli esille juuri silloin. Hän oli toiminut yhdistyneiden kansakuntien palveluksessa, johtanut Namibian itsenäistymisprosessia, edustanut Suomea maailmalla tavalla, joka sopi pienen maan isoihin ambititeihin. Hän ei ollut siis politiikan mies. Hän oli diplomaatti, kansainvälinen toimija, joka puhui maailman kiel. Ja vuonna 1993 se kieli oli kovassa kurssissa. Puolueen sisällä alkoivat kuiskailla neest, joka sanoi, kenties Ahtisaari. Ensin ne olivat yksittäisiä niin nopeasti hiljennetvi. Mutta ne kasvoivat. Ei dramaattisesti vaan hitaasti, kuten paine kasvaa ennen pamausta. Sorsan lipiiri huomasi sen, muttei ehkä täysin uskonut sen vakavuutta. Tässä on se poliittisen elämän paradoksi, mit enemmän olet ollut rakenteessa, sit vaikeampaa on nähdä, miten rakenne muuttuu alasi. Sorsa oli ollut niin kauan osasit konettaa, ettei hän ehkä nyt selvästi, miten monen koneiston palan lojaliteetti oli liukunut muualle. Poliittisessa ympäristössä lojaliteetti ei ole mustavalkoinen. Se on spektri, jonka yksi pää on edoton uskollisuus ja toinen pää strateginen etisyys. Useimmat poliitikot liikkuvat siinä spektrissa tilanteen mukaan. He ovat lojaaleja niin kauan kuin lojaliteetti on heidän etujensa mukaista. Kun tilanne muuttuu, he saattavat etsiä uutta asemaa. Tämä ei ole luonteen vika vaan poliittisen selviytymisen perustykalu. Sorsan vanhoilta tukijoilta, niiltä, jotka olivat olleet hänen kanssaan vuosia, odotettiin edotonta tukea. Mutta osa heistä arvioi tilanteen uudelleen. He näkivät puolueen suunnan muuttuvan. He näkivät Ahtisaaren suosion kasvavan. He laskivat, kenen kyydis psysi pidemmälle tulevaisuudessa. Ja jotkut heistä pitivät, että tulevaisuuden kyyti ei ollutkaan Sorsan vaan Ahtisaaren. Se on kylmä laskutapa. Mutta se on poliitikkona elmis. Esivaali osoitti totuuden. Sorsa ei saanut sit tukea, jonka hän oli odottanut saavansa omasta talostaan. Ahtisaari oli vahvempi. Sorsa hävisi. Ja vaikka se tapahtui prosessin alkuvaiheessa, ei vielä varsinaisissa presidentinvaaleissa, viesti oli selvä, puolue oli valinnut toisin. Ahtisaari voitti myöhemmin myös varsinaiset vaalit. Hänestä tuli Suomen 10. presidentti. Hänen kaudestaan tuli merkitty, ja vuonna 2008 hänelle myönnettiin Nobelin rauhanpalkinto kansainvälisestä sovittelutyöstä. Historia oikeutti puolueen valinnan.
Mutta tämä ei poista sit, mit Sorsalle tapahtui prosessissa. Hän otti tappion julkisesti rauhallisesti. Tukiahti saarta, jatkoi tyyn, silytti tyylinsä. Mutta ne, jotka tunsivat Netlelt, tiesivät, että jotain oli muuttunut. Haavoittunut? Ehkä. Siirtynyt kylmemmäksi? Kenties. Tai ehkä vain realistisemmaksi siitä, mit luottamus politiikassa todella tarkoittaa. Sorsa ei koskaan osoittanut tappiota julkisin elein. Hän ei antanut haastatteluja, joissa olisi purkanut tunteitaan. Hän ei syytnyt ken nimellä. Se oli hänelle tyypillistä, yksityisyys omassa kivussa oli osa sit samaa kontrolloidun viestin taitoa, jota hän oli harjoittanut koko uransa. Mutta juuri se hiljaisuus kertoo jotain. Miehet, jotka eivät ole haavoittuneet, eivät pidä haavoittumistaan piilossa. Suomalainen poliittinen kulttuuri on erikoinen siinä, miten se käsittelee viimeistä. Tuolla ei yleensä kyt julkisia taisteluita takaovien takana tapahtuneista asioista. Petokset ja pettymykset hoidetaan hiljaa, ne läkäistään sisle ja julkisuuteen annetaan hallittu versio, jossa kaikki olivat asiantuntevia ja rehtejä. Tämä on osa kulttuurista perintö, joka arvostaa siistejä pintoja enemmän kuin rehellisiä nyti. Sorsa tunsi tämän kulttuurin sispuolelta. Hän oli itse osa sitä. Ja siksi hän osasi toimia sen normien mukaan, vaikka sisl olisi tuntunut toisenlaiselta. Mutta tarina on moniulotteisempi kuin pelkästään henkilökohtainen kokemus. Se on myös laajempi kommentti poliittisesta vallasta ja sen ohimenevyydestä. Valta ei koskaan ole kenenkään omistuksessa. Se on lainassa. Sit hoidetaan, kehitetään ja kyten tietyn ajan. Ja sitten se siirtyy muualle. Monet poliitikot, jotka ovat olleet pitkän vallassa, unohtavat tämän lainanolon luonteen. Heistä tuntuu, että heillä on oikeus valtaan oman historiansa perusteella. Mutta historia ei ole valuuta, jolla ostetaan tulevaisuuden paikkoja. Historia on arkisto, joka kertoo mistä tullaan mutta ei mihin mennään. Sorsa saattoi langeta tähän ajatusvirheeseen. Kenties hän luuli, että 4 ministerikautta vuosikymmenten palvelu rakennettu koneisto olivat riittävä vakuus tulevan paikan lunastamiseen. Mutta valta ei toimi vakuuksilla. Se toimii kysynnällä. Ja vuonna 1993 kysyntä osoitti muualle. Tämä ei tee Sorsaa epäonnistujaksi. Päinvastoin, hänen uransa kestävyys ennen tuota hetkeä oli poikkeuksellinen. Mutta se tekee tästä hetkestä erityisen traagisen sellaisella tavalla, jota tragedia parhaiten kuvaa, ei voittaminen tai häviäminen sinänsä, vaan se hetki kun oivalletaan, ettei asiat ole sellaisena kuin luultiin olevan. Sorsa oivalsi tuona keväänä jotain, mit hän tiesi teoriassa, mutta mit hän ei ollut kokenut omalla kohdallaan. Poliittinen luottamus on elävä asia. Se ei kestä, vaikka sen eteen on tehty työ. Se vaatii jatkuvaa uusimista, jatkuvaa palvelua ja jatkuvaa vastaavuutta sen hetken tarpeisiin. Ja kun se vastaamattomuus kohtaa, luottamus lähtee nopeammin kuin se koskaan syntyi. Tästä kokemuksesta huolimatta Sorsa jatkoi. Hän toimi eduskunnassa, antoi panostaan suomalaiseen politiikkaan, puhui julkisuudessa viisaasti ja hillitysti. Hän ei ottanut katkeruuden roolia, vaikka se olisi ollut ymmärretty. Hän pysyi ihmisen, jolla on omat mielipiteensä, arvonsa ja historiansa, ja joka kantaa kaiken sen myös hankalien kokemusten yli. Siinä on jotain, jota kannattaa miettiä. Miten me reagoimme, kun se, mihin olemme luottaneet, pet meitä? Miten kannamme sen tiedon, että oma sispiiri ei ollutkaan yhtä varma kuin uskomme vaati? Sorsa antoi yhden mahdollisen vastauksen, jatkamalla. Ei mahtailen, mutta ei myöskään romahtamalla. Hän eli sillä tavalla, joka kertoo jotain suomalaisesta luonteesta. Se sisu, jota ulkomaalaiset pidät suomalaisena erikoisuutena, ei ole pelkästään fyysistä kestävyyttä. Se on myös kyky kestä henkisesti, men eteenpäin silloinkin kun taaksepäin katsominen olisi helpompaa. Sorsa katsoi eteenpäin. Ja vaikka presidentin palatsin ovi suljetuksi, hän itti suomalaiseen poliittiseen perintöön jotain,
jota ei lasketa virkoina tai mandaatteina. Hörnö itti esimerkin siitä, miten rakennetaan kestävästi. Miten johdetaan ilman itsekorostusta. Miten palvellaan silloinkin, kun kukaan ei laula kiitosvirsi. Ja miten kestän, kun oma koti osoittautuu kylmemmäksi kuin olisi odottanut. Kalevi Sorsa, Kirultalta tehnyt vasemmistolaisen miehen poika, josta tuli nelisti Suomen ministeri ja jonka kerran hylkäsi oma puolueen elämästä hetkellä, on tarina, joka ansaitsee tulla kerrotuksi. Ei ainoastaan siksi, mitä hän saavutti, vaan myös siksi, mitä hän koki. Ja miten hän sen kesti. Tuona kevään sali vaikeeni. Net laskettiin. Tulos luettiin. Sorsa nousi, kteli, toivotti onnea. Poistui. Ja elm jatkui, kuten se aina jatkuu, myös niiden kohdalla, joiden tarinat eivät mene suunnitelmien mukaan. Mutta tuo hetki, se nistys ja hiljaisuus ja etisyys siellä, missä olisi pitänyt olla lämpö ja tukea, se ei. Se ihnees ja se osana suomalaista poliittista historiaa, pienen mutta tärkeän muistutuksena siitä, miten valta toimii ja miten kukaan ei lopulta omista sit koneita, jonka on rakentanut. Puoluekoneisto toimii itse asiassa yhdellä perustavan tärkeällä periaatteella, se palvelee kokonaisuuttaan, ei yhtä henkilöä. Siinä on sen voima. Siinä on myös sen armottomuus. Koneen tavoite on selviytyä ja menestyä kollektiivisesti. Yksittäinen johtaja on vlinetisessä tavoitteessa, ei senpä. Ja kun vline kuluu tai kun lytyy parempi vline, kone vaihtaa. Ilman tunteita, ilman eprinti. Sorsa tiesi tömönä. Hän oli itse kytnyt tätä logiikkaa uransa aikana. Poliittinen pragmatismi ei tunne sentimentaalisuutta. Mutta tieto ei aina suojaa kokemukselta. Se, minkä tiet oikeaksi muiden kohdalla, tuntuu erilaiselta omalla kohdalla. Voidaan kysyä, olisiko hän voinut tehdä jotain toisin. Olisiko hän voinut lukea tilannetta paremmin, toimia ajoissa, luoda erilainen asema? Kenties. Mutta kenties ei. Poliittinen ilmapiiri 1993 oli sellainen, että yhden ihmisen henkilökohtaiset taktiikat tuskin olisivat muuttaneet laajempaa suuntaa. Neistit ja puolue halusivat muutosta, ja kun historia haluaa jotain tarpeeksi voimakkaasti, yksittäiset henkilöt on vaikea vastustaa sit virtaa. Sorsa kohtasi historian viran. Hän ei seisonut sen tiellä, mutta hän ei myöskään pysyt sen kyytiin. Hän jäi rannalle katsomaan, kun junalti ilman häntä. Poliittisessa kirjallisuudessa laista kuvataan usein aikakauden vaihtumisena. Yksi aikakausi loppuu, toinen alkaa, ja jotkut hahmot kuuluvat loppuneeseen aikakauteen vaikka he ovat vielä elossa. Sorsa oli aikakauden hahmo. Ei siksi, että hän olisi ollut vanhentunut henkilö, vaan siksi, että ne yhdistettiin tiettyyn tapaan tehdä politiikkaa, tiettyyn maailmaan, jota ei en ollut samalla tavalla olemassa. Uusi aika tarvitsi uusia kasvoja. Se ei ollut oikeudenmukaista Sorsan henkilökohtaisesta kulmasta, mutta se oli ymmärretty historiallisesta. Loppujen lopuksi Kalevi Sorsan elämä on varoittava esimerkki ja innostava esimerkki samanaikaisesti. Varoittava siinä mielessä, että se muistuttaa, valta on lainassa, lojaliteetti on edullinen, historia ei maksa tulevaisuuden laskuja. Innostava siinä mielessä, että se nyt, miten kest arvokkuudella ja miten rakentaa jotain, joka kest oman kohtalonsa yli. Sorsa rakentamat rakenteet ovat edelleen olemassa. Sosiaalidemokraattinen puolue on edelleen toimiva, sen organisatoriset perustat kantavat nen kdeniken. Ne ihmiset, jotka kasvoivat nen luomassaan ympäristössä, ovat levitneet sit osaamista edelleen. Tässä mielessä hän on voittaja pitkässä juoksussa, vaikka lyhyemmässä juoksussa tuntui toiselta. Mutta tarina ei tarvitse optimistista loppuyhteenvetoa. Se tarina on tysin se mitä se on, tarina miehestä, jolla oli paljon, joka menetti yhden tekemistä asioista poikkeuksellisella tavalla ja joka jatkoi silti. Ilman suuria eleitä, ilman draamaa, hiljaa ja itsepisesti eteenpäin. Se on Kalevi Sorsa. Kylmän pudotuksen mies, joka nousi ja jatkoi.
Jotta Sorsan tarina tulee täysin ymmärretyksi, on vuototumatta tarkastella syvemmin niitä henkilöitä ja rakenteita, jotka olivat nen ympäriltä tuona ratkaisevana keyn. Koska politiikka ei ole koskaan pelkästään yksittäisen ihmisen tarina. Se on verkosto, jossa jokainen solmuu ja painaa muita. Suomalainen puoluepolitiikka perustui tuohon aikaan vahvasti siihen, mitä kutsutaan puoluetoimiston kulttuuriksi. Puoluetoimisto ei ole pelkästään hallinnollinen yksikkö. Se on politiikan todellinen paikka, jossa strategiat syntyvät, missä ehdokkuudet valmistellaan, missä kuiskaukset muuttuvat siksi. Siellä tapahtuvaa ei raportoida lehtiin eikä tallennu pöytäkirjoihin. Se elmuistoissa ja ymmärretyissä sopimuksissa. Sorsa tiesi tämän paremmin kuin kukaan. Hän oli itse ollut puoluetoimiston henki, sen arkkitehti ja ylpiti. Hän tiesi, miten siellä puhutaan ja miten päätökset syntyy. Juuri sen takia Tappion kokemus oli niin pistä, kun tuntee koneen jokaisen hammaspyyn, sen liukuminen poisksis tuntuu paljon henkilökohtaisemmalta kuin ulkopuoliselle viminen. Niiden ihmisten nimi, jotka kääntyivät Ahtisaaren puoleen, ei tässä listata. Ei siksi, ettei he tunnettaisi, vaan koska heidän valintaansa ei tule arvioida moralistisesti. Poliittinen päätöksenteko on monimutkainen prosessi, jossa jokainen yksilö tekee valintansa omien tietojensa, arvojensa ja intressiensä valossa. Puolueessa olevat henkilöt, jotka valitsivat Ahtisaaren, uskoivat sen olevan parempi valinta kokonaisuuden kannalta. Siinä heidän voi sanoa ollen oikeassa, ottaen huomioon, miten Ahtisaaren presidenttiys tyi. Mutta yksiltasolla, siinä inhimillisessä ympäristössä, jossa Sorsa toimi ja luotti ihmisiin, joiden kanssa oli rakentanut jotain pitkällä yhteistyöllä, kenteen kokemus oli erilainen. Se oli pettymys, jonka vain nämä kaksi todellisuutta yhdessä synnytti, poliittinen järki, joka ymmärti miksi niin kvi, ja inhimillinen tunne, joka ei sietsit et kvi. Sorsan persoonallisuudessa on yksi piirre, jota usein korostetaan, hänen kykynsä erottaa tunteet rationaalisesta toiminnasta. Hän ei antanut henkilökohtaisten loukkausten vaikuttaa toimintaansa, ainakin ei kysti. Tämä on suuri taito politiikassa, jossa tunteet voivat helposti sokaisevat harkintaa. Mutta kyky erottaa tunne toiminnasta ei tarkoita, että tunne ei ole olemassa. Se tarkoittaa, että se on hallittu, ohjattu johonkin paikkaan, jossa se ei saa vahingoittaa ulkoista toimintakykyä. Mitä tapahtui sille tunteelle Sorsan sisällä vuoden 1993 jälkeen? Sit ei voi tiedä varmasti. Mutta voidaan kuvitella. Mies, joka on rakentanut vuosikymmeni, joka on oppinut kaikkea, mitä politiikassa on opittavissa, joka on sietänyt kaikki ne kompromissit ja taktiikat, jotka ovat osa poliittista todellisuutta, ja joka sitten tulee kodatuksi sillä samalla taktiikalla omassa talossaan, sellainen mies ei voi olla tuntematta jotain. Ehkä pettymys. Ehkä haavaa. Ehkä sen erityisen tylsistymisen, joka syntyy, kun tiedät jotain teoreettisesti, mutta joutuu kokemaan sen omakohtaisesti. Ja sitten sen käsittelyn. Tyyn kautta. Jatkamisen kautta. Sen hiljaisuuden kautta, joka suomalaisessa kulttuurissa on samalla poissaolo ja läsnäolo, et puhu asiasta neen, mutta olemisesi kertoo sen silti. Sorsa eli pitkän Tappion jälkeen. Hän jäi aktiiviseksi, kirjoitti, antoi haastatteluja, otti kantaa asioihin. Elke vuosina hänestä ihminen, joka on lytnyt rauhan omaan historiaansa, joka voi katsoa taaksepäin ja nähdä sen, mit saavutettiin, et sen, mit ei saavutettu, ilman, et toinen varjostaa toista tysin. Siinä on jonkinlainen vapautuminen, joka tulee vain ajan kanssa. Nuori ihminen ei voi ottaa tappiotaan kevyesti, koska hänellä ei ole riittävästi taustalla mitaamaan sen kokoa suhteessa kokonaisuuteen. Mutta yksi ihminen, jolla on jo takanaan vuosikymmenten historia, voi alkaa nähdä yhden tappion oikeissa mittasuhteissaan, yhten tapahtumana pitkässä elämässä, ei koko elämä riittävän pisteen. Sorsa psi siihen pisteeseen. Tai ainakin siitä vaikutti. On vielä yksi ulottuvuus, josta ei ole paljon puhuttu, mutta joka kuuluu tarinaan. Lama Suomessa 1993 presidentinvaaleilla oli erityinen symbolinen lataus.
Ihmiset halusivat uskoa johonkin lytjohtajan, joka edustaa mahdollisuutta ulos ahdingosta. Tässä tunnekentssä Ahtisaari oli erityisen vahva. Hän tuli ulkoa. Ei kantanut niiden psten taakkaa, jotka olivat johtaneet lamaan. Hän edusti maailmaa, jossa Suomi oli osa laajempaa kansainvälistä yhteistoimijana eikä pelkästään nojaamassa muihin. Jäsenyys tulossa, uusi aika edes, ja tässä mies, joka oli tottunut toimimaan maailmalla, suuri maailma tuntui tutulta. Se oli tydellinen matchaus ajan tarpeeseen. Sorsa sen sijaan edusti, halusipa hän sitä tai ei, jatkumoa. Niitä vuosia, jotka olivat johtaneet nykyiseen tilanteeseen. Tämä ei ollut oikeudenmukainen mielikuva, koska Sorsa ei ollut vastuussa talouden romahduksesta, eikä nen poliittinen perintönsä ollut laman syy. Mutta mielikuvat eivät aina ole oikeudenmukaisia. Ne ovat tehokkaita, siksi niillä on niin suuri valta politiikassa. Neistin rationaalinen ja emotionaalinen päätöksenteko eroavat toisistaan. Rationaalisesti ajatellen Sorsan kokemus ja osaaminen olisivat olleet hyödyllisiä presidentin tehtävässä. Emotionaalisesti ajatellen hän edusti vanhaa ja neisti, joka haluaa muutosta, tunteen kautta. Poliitikot, jotka unohtavat tämän, menettävät. Sorsa ei ollut ainoa, joka oppi tästä. Moni muukin poliitikko on kokenut vastaavan, rationaalisesti vahva argumentti tunnelistauksessa. Kansa sydämellä enemmän kuin järjellä, erityisesti kriisitilanteissa. Kriisi aktivoi primitiivisemman tarpeen, me tahdomme jonkun, jolle voimme uskoa, emme pelkästään jonkun, joka on pätevä. Ahtisaari vastasi tähän tarpeeseen. Sorsa ei, tai ei riittävästi, siinä hetkessä. Mutta taas, se ei tee Sorsasta huonompaa ihmistä tai poliitikkoa. Se tekee siitä historiallisesti mielenkiintoisen tapauksen siitä, miten hetki ja ihminen kohtaavat tai eivät kohtaa. Historia on tilanteita, joissa loistava ihminen ja sivuun siksi, että hänen vahvuutensa ei vastaa juuri sen hetken tarpeita. Se ei ole epäonnistuminen, se on yhteensopimattomuus ajan kanssa. Sorsa oli yhteensopiva monien aikojen kanssa. Vuosi 1993 ei ollut yksi niistä. Ja siinä on jotain, jota ei voi muuttaa ilkikseen. Suomalaisessa poliittisessa kulttuurissa on tapana kunnioittaa niitä, jotka ovat palvelleet pitkän ja uskollisesti. Sorsa tähän kunnioitukseen kuuluu. Hänen nimensä mainitaan niiden joukossa, joiden panos on ollut mitattavissa sellaisilla kriteereillä, jotka eivät muutu, teot, rakenteet, päätökset, jotka eivät elä. Mutta inhimillinen tarina on aina moniulotteisempi kuin kunnioituslista. Se sisältää pettymykset, petokset, haavoittumiset ja niiden ylinosemiset. Sorsan tarina sisältää kaiken tämän. Se on rikkaampaa historiaa kuin pelkkä titteleiden luettelo. Keväällä 1993 mies, joka oli rakentanut paljon, menetti yhden suuren asian. Mutta hän jatkoi. Hän löysi sen paikan, johon historian voi asettaa, hyvän ja vaikean yhdessä, ilman ylistystä tai parjausta. Se on ehkä kaikkein rehellisintä, mitä politiikasta ja ihmisyydestä voidaan sanoa, kokemus on kokonaisuus. Se ei mahdu yhteen otsikkoon eikä yhteen voittoon tai tappioon. Se on kaikki se, mitä on eletty, tehty, koettu ja miten niiden kanssa on tultu toimeen. Kalevi Sorsa eli sen kokonaisuuden. Ja siinä kokonaisuudessa on seksuaalisuus et haavoittuvuus. Molemmat ovat aitoja. Molemmat kuuluvat tarinaan. On tärkeä myös se poliittinen ympäristö, jossa Sorsa toimi koko uransa ajan. Suomen puoluejärjestelmä ei ollut koskaan yksinkertainen. Vasemmisto oli jakautunut, oikeisto oli jakautunut ja keskustaryhmät elivät jatkuvassa muutoksessa. Koalitiot vaihtuivat, poliittiset siirtymät tapahtuivat ja jokainen hallitusneuvottelu oli oma draamansa. Siinä ympäristössä prisi vain se, joka osasi lukea tilannetta nopeasti ja toimia sen mukaan. Sorsa oli mestari tässä. Hänen kykynsä rakentaa koalitioita, yhteinen svel eri puolueiden välillä, neuvotella niissä huoneissa, joissa kompromissit lopulta syntyivät, oli tunnettu.
Mutta tämä taito oli myös hänen ongelmansa presidentin vaalissa. Presidentti ei neuvotellut koalitioita. Presidentin rooli oli erilainen, erityisesti siinä uudessa maailmassa, jossa Suomi oli hakeutumassa Euroopan yhteisön. Presidenttiys vaatii kyvyt ja symbolisuutta, jota ei voi rakentaa neuvottelupydissä. Se vaati kyky puhua kansalle niin, että kansa kuuli oman tarinansa. Siinä sorsa ei ollut yhtä vahva. Hänen viestintänsä oli tsmullista ja lykst, mutta se ei synnyttänyt sit tunteen yhteyttä, jota suuret johtajat kykenevät luomaan. Ahtisaari pystyi siihen. Hänen esiintymisensä oli erilaista. Siinä oli sit suorasukaista lämmötä, joka tuntui aidolta eikä harjoitelulta. Hän puhui ihmisille, ei yli heidän pönnössä. Ja tuo taito, joka tuntuu pieneltä, mutta on todellisuudessa poliittisen menestyksen ydin, ratkaisi. On syyt pystyy hetki myös siihen, mitä tapahtui Suomelle sen jälkeen. Lama jatkui vielä jonkin aikaa Ahtisaaren kaudella, mutta hiljalleen talous kyntyi. EU-jäsenyys tuli, Suomesta tuli EU, neisen markkinat avautuivat, uudet toimialat kasvoivat. Nokia nousi yhdeksi maailman johtavista mobiiliyrityksistä, Suomen talous kasvoi ja maa nousi lamasta vahvana, ehkä vahvempana kuin oli ennen lamaa. Kaikki tämä tapahtui Ahtisaaren presidenttikauden aikana. Hän ei yksin ollut vastuussa siitä, talouden toipuminen on monen tekin summa. Mutta hänen johtajuutensa, se luottamus, jonka hän herti kotimaassa ja ulkomailla, kuului siihen kokonaisuuteen. Olisiko sorsa voinut tehdä saman? On mahdotonta sanoa. Hänellä oli erilainen tilanne, erilainen profiili, erilainen historia. Kenties hän olisi johtanut hyvin. Kenties ei yhtä hyvin. Kenties paremmin joissain asioissa. Historia ei tarjoa koko henkilö. Se, mitä voimme sanoa, on tämä. Puolue ja kansa tekivät valintansa ja tuo valinta osoittautui toimivaksi. Siinä mielessä tarina ptyi hyvin kokonaisuuden kannalta. Mutta sorsan yksilöllisestä kulmasta se ptyi kipuksi, joka oli todellinen, vaikka hän ei sitten sanonut. Tällaisia tarinoita suomalaisessa politiikassa on monia. Ihmisiä, jotka olivat lähellä korkeinta paikkaa, mutta eivät sen ulkopuolelle. Jotkut jäivät katkeriksi. Jotkut jäivät hiljaa sivuun. Jotkut rakensivat uusia merkityksiä muulla tavalla. Sorsa valitsi viimeisen tien, sen, jossa jatketaan ja etsitään arvoa tekemisestä eikä titteleiden takaa. Se on valinta, jota on vaikea tehdä, mutta helppo arvostaa. Kalevi Sorsa on tässä tarinassa esimerkki siitä, miten poliittinen elämä on harvoin puhdas nousun kaari. Se on ja alamki, yltyksiä, petoksia, voittoja ja tappioita. Se, miten elät kaiken tämänä, kertoo enemmän sinusta kuin yksittäiset saavutukset tai epäonnistumiset. Hän eli sen hyvin. Ei tydellisesti, kukaan ei el tydellisesti. Mutta hyvin siinä mielessä, että hän silytti oman arvokkuutensa, palveli maataan parhaansa mukaan ja tilkens jotain kestä. Sorsan kylmä pudotus keväällä 1993 on osa hänen tarinaansa. Mutta se ei ole koko tarina. Koko tarina on laajempi, rikkaampi ja inhimillisempi kuin mihin yksittäinen hetki voi kertoa. Ja siinä kokonaisuudessa Kalevi Sorsa on suomalaisen politiikan merkittävä hahmo, joka ansaitsee muistaa rehellisesti, kaikkine puolineen, niin kasvoineen kuin kulmineen. Viimeinen sana Kalevi Sorsasta ei kuulu pelkästään poliittiseen historiaan. Se kuuluu myös sille laajemmalle ihmisyyden kentälle, jossa me kaikki tunnistamme itsemme erilaisista kohdista. Rakentaja, joka rakentaa enemmän kuin mit on itselleen. Luottaja, jonka luottamus pet juuri silloin, kun se eniten tarvitaan. Jatkaja, joka lyö voimaa eteenpäin menemisestä silloinkin, kun takaisin katsominen olisi helpompaa. Nämä teemat eivät ole ainoastaan poliittisia. Ne ovat inhimillisiä. Ja siksi Sorsan tarina resonoi vielä vuosikymmenten jälkeen niille, jotka tuntevat hänen historiansa, mutta myös niille, jotka eivät, kunhan kuulevat sen ensimmäistä kertaa. Keväällä 1993 Suomi valitsi uuden presidenttinsä. Kansa, historia ja hetki kohtasivat. Sorsa jäi sivuun.
Mutta hän ei nyt poissa. Hän ei mukaan omalla tavallaan omassa roolissaan sen rakenteessa, jota ilman seuraavan sukupolven politiikka olisi erilaista. Siinä on hänen todellinen perintönsä. Ei presidentin palatsi, jonka ovi suljetuksi, vaan ne rakenteet ja ihmiset, joita hän iti ikäänsä. Ne kantavat häntä edelleen hiljaa mutta varmasti suomalaisessa politiikassa. Tämä on myös muistutus siitä, ettei historia tarjoa tydellisiä sankaritarinoita. Sorsa ei ole sankari, joka voitti kaikki taistelunsa. Hän on ihminen, joka voitti monia taisteluita, viisiyden tekemistä ja jatkoi siitä huolimatta. Siinä on enemmän inhimillistä syvyyttä kuin puhtaassa sankaritarinassa. Me tarvitsemme molempia, niitä tarinoita, joissa voitetaan, ja niitä, joissa hävitään mutta jatketaan. Koska todellisuus sisältää molemmat. Ja siksi molemmat ansaitsevat tulla kerrotuiksi. Kalevi Sorsa ansaitsee tämän tarinan. Koska hän eli sen. Kylmä pudotus keväällä 1993 on osa Suomen poliittista muistia. Se ei ole sen kertomus, mutta se on sivu siinä kirjassa, jossa kerrotaan, miten valta liikkuu, miten lojaliteetti toimii ja miten ihmiset selviävät siitä, kun rakentama ei kantakaan heitä loppuun asti. Sivu, joka ansaitsee lukijansa.